Lämpimästi tervetuloa kaikki. Olette oikein sydämellisesti tervetulleita tähän Exitus ry yleisötilaisuuteen. Muutama sana, mikä Exitus ry yhdistys on. Itse olen Kari Viholainen ja toimin puheenjohtajana tässä Exitus ry:ssä. Yhdistys on perustettu jo tuolla 90-luvun alussa vuonna 1993 ihan yksittäisten kansalaisten toimesta silloin aikoinaan pääajatuksena, isona tavoitteena, inhimillisenä kysymyksenä, aatteellisena kysymyksenä, ihmisoikeuskysymyksenä, itsemääräämisoikeuskysymyksenä ajamaan sitä lainsäädäntöä, että eutanasia-lainsäädäntö voisi joskus Suomessa olla mahdollinen ja sellainen lainsäädäntö voitaisiin joskus Suomeen saada ja säätää. Keskustelua eutanasiasta, kuolinavusta on Suomessa käyty hyvin pitkään, ainakin sen aikaa, mitä meidän yhdistys on ollut, noin 25 vuotta nyt on ollut olemassa. Nyt on 26. toimintavuosi meillä. Asia on eettisesti, moraalisesti, inhimillisesti hyvin haastava. Se herättää monenlaisia tunteita ja tuntemuksia ja intohimojakin ja myöskin vastustusta. Ja me olemme yhdistyksessä tehneet määrätietoisesti töitä, käyty keskustelua kaikki nämä 25 vuotta. Toimijat tosin ovat vaihtuneet ja nykyinen hallitus, ketä meitä tässä aktiivisena toimijana on, niin olemme vihkiytyneitä tähän meidän tavoitteeseen. Meillä yhdistyksessä on kaksi selkeää toiminnan tavoitetta. Eutanasia lainsäädäntömaahan ja toinen aivan yhtä tärkeä tavoite ja pyrkimys myötävaikuttaa, tukea kaikkia yhteiskunnan niitä toimia, mitkä parantaisivat palliatiivista hoitoa ja saattohoitoa. Nythän varmasti kaikki läsnäolijat olemme tietoisia siitä, että 2016 käynnistettiin kansalaisaloite eutanasialainsäädännöstä ja sehän saavutti hyvin lyhyessä ajassa sen noin 63 000 allekirjoitusta. Meidän yhdistyksessä tuimme tätä aloitetta. Me emme olleet siinä aloitteen tekijöinä, mutta teimme yhteistyötä aloitteen tekijöiden kanssa. Aloitteen tekijäthän keskeyttivät nimien keruun sen noin 2 kuukauden jälkeen. Aloitehan olisi saanut huomattavasti enemmänkin allekirjoituksia, mutta aloitteen tekijäthän halusivat sen tuonne eduskunnan käsittelyyn mahdollisimman nopeasti sitten. Ja viime vuodet, 2016, 2017, 2018, ollaan yhteiskunnassa käyty monipuolista keskustelua eutanasia-lainsäädännöstä, kuolinavusta, avustetusta itsemurhasta. Ollaan käyty monipuolista keskustelua elämän loppuvaiheen hoidosta, noin kaikkinensa, saattohoidosta, palliatiivista hoidosta, mitä kaikkia osa-alueita siihen liittyy. Viime toukokuussa eduskunnassahan oli sitten tämä äänestys tästä kansalaisaloitteesta ja sehän oli vähän tämmöinen takinkääntö, talkoot silloin kansanedustajissa. Noin 55 kansanedustajaa äänesti siinä äänestyksessä aivan toisin, mitä olivat silloin viime ennen eduskuntavaaleja vaalikoneessa vastanneet näkemyksikseen eutanasian suhteen. Mutta eduskunnan tahtotilan mukaisesti sitten valtioneuvosto päätti, tai eduskunta päätti, että täytyy perustaa tämmöinen laajapohjainen asiantuntijatyöryhmä selvittämään elämän loppuvaiheen hoitoa noin kaikkinensa, eli palliatiivista hoitoa, saattohoidon tilannetta, mutta aivan yhtä lailla eutanasialainsäädäntöä. Ja itse olen siinä työryhmässä mukana. Meidän
puhujavieraamme tänään, lääkäri Juha Hänninen. Juha on myöskin siinä asiantuntijatyöryhmässä mukana, ja tälle työryhmälle on aika pitkä toimintakausi asetettu, noin 3 vuotta, eli aina tuonne vuoteen 2021 saakka. Mitä se työryhmä sitten tulee aikanaan julkilausumaan, esittämään mahdollisesti, niin se jää nyt sitten nähtäväksi. Aivan viime aikoina tämän työryhmän keskeisin työsarka on oikeastaan se, että tarvitaanko Suomessa lainsäädännöllisiä muutoksia liittyen palliatiiviseen hoitoon ja saattohoitoon, mutta myös eutanasialainsäädäntöä. Että tämä eutanasialaki on myöskin työn alla. Se ei päättynyt siihen, että eduskunta torppasi tämän kansalaisaloitteen, vaan asiaa mietitään nyt tässä työryhmässä monipuolisesti eri näkökannoilta. Se työ on hirveän haastava. Ja tietysti minulla ja minun edustamalla yhdistyksellä meillä on tietysti selkeä näkökanta siihen, mutta keskustelua käydään. Ja on mielenkiintoista sitten nähdä, mihin tämä asiantuntijatyöryhmä sitten aikanaan ottaa kantaa. Tämä työryhmähän ei sinänsä päätä mistään, mutta työryhmä voi esittää lainsäädäntömuutoksia, jos niin katsoo. Tuleeko sieltä työryhmästä yksimielisiä esityksiä, ehdotuksia, se jää nähtäväksi. Minulta usein kysytään sitä, että onko se mahdollista, että sieltä tulee vain yksimielisiä esityksiä, niin minä kyllä vastaan aina rehellisesti, että no ei välttämättä voi sieltä tulla erilaisia esityksiä. Ja välttämättä kaikissa esityksissä kaikki eivät ole sen esityksen takana. Saattohoitoon, palliatiiviseen hoitoon on aivan viime aikoina saatu lisää selvitystä. Tammikuussa myös Lääkäriliitto julkaisi tilanneselvityksen, jos näin voisi sanoa. Tässä asiantuntijatyöryhmässä on myös tämmöinen niin sanottu alatyöryhmä, joka antoi ministeri Annika Saarikolle tuossa helmikuun lopussa omaa selvitystään palliatiiviseen hoitoon liittyen ja saattohoitoon liittyen, mikä se tilanne meidän yhteiskunnassa tällä hetkellä on. Ja sehän on kovin haastava, se ei ole uutta. Se tieto ei ole uutta. Me ollaan yhteiskunnassa tiedetty se, että elämän loppuvaiheen hoidossa on suuria haasteita, ongelmiakin liittyen osaamiseen, koulutukseen, niin lääkäripuolella, lääkärikoulutuksessa, yliopistopuolella, niin hoitajakoulutuksessa, ammattikorkeapuolella. Me olemme yhteiskunnassa nämä haasteet ja ongelmat tienneet hyvin, hyvin pitkään. Että aika kornia ehkä on se, että nyt alkuvuodesta on paljon puhuttu meidän yhteiskunnassa vanhustenhoidon tilasta. Sekin liittyy palliatiiviseen hoitoon ja saattohoitoon. Meidän vanhustenhoidon tilanne on, niin kuin kaikki me tiedämme, niin siinä on suuria haasteita. Kaikki hoito ei ole huonoa, meillä on myös hyvää hoitoa olemassa. Meillä on äärimmäisen hyviäkin hoitoyksikköjä olemassa. Meillä on yhteiskunnassa erittäin hyviä ammattilaisia, niin lääkäreissä kuin hoitajissa, jotka tekevät suurella ammattitaidolla ja sydämellä töitä. Mutta ongelmia on asiantuntijatasolla. Ne tiedetään minun mielestäni. Me tiedämme yhteiskunnassa sen, että mitä meillä on pielessä, mitkä on kipukohdat, mitkä on suurimmat haasteet. Ja tämä kokonaisuus on hirveän haastava. Nyt me tiedämme sen, että sote-uudistus kaatui, mikä oli istuvan hallituksen tai edes menneen hallituksen suurin ja tärkein hanke. Myös tämäkin kysymys, eli tämä saattohoito, palliatiivinen hoito, eutanasia, niin osaltaan liittyy tähän koko sote-uudistukseen. Paketti on valtaisan iso, haasteet on valtaisan suuret. Meillä on tietämystä tällä hetkellä elämän loppuvaiheen hoidosta hyvin paljon. Ja meillä on superasiantuntija tänään meidän
täällä Tampereella vieraana lääkäri Juha Hänninen, joka on tehnyt erittäin pitkän lääkäriuran saattohoidossa, elämän loppuvaiheen hoidossa. Ja haluan vielä tässä avauspuheenvuorossa korostaa sitä, että eutanasia, kuolinapu, saattohoito ja palliatiivinen, niitä ei pidä sekoittaa keskenään. Me tarvitsemme hyvää loppuvaiheen hoitoa. Me yhdistyksenä tuemme kaikkia niitä toimia yhteiskunnassa, mitkä pyrkivät parantamaan saattohoitoa, palliatiivista hoitoa, osaamista ja kaikkea sitä hyvää työtä, mitä halutaan niin kuin kehittää. Mutta me tarvitsemme kuitenkin yhtä lailla lainsäädännön eutanasiasta. Meidän lainsäädäntö on tällä hetkellä hyvin haastava, se on harmaata. Meidän lainsäädäntöhän ei kriminalisoi itsemurhassa avustamista. Ja me yhdistyksessä olemme oikeastaan aina tekemisissä näissä kysymyksissä, että mitä se tarkoittaa se itsemurhassa avustaminen ja kuolinapu. Voinko minä nyt auttaa ystävääni ja mihin minun pitäisi mennä, että minä saisin itselleni tätä apua. Ja nämä on hyvin vaikeita, haastavia, isoja kysymyksiä. Ja lainsäädäntöä tarvitaan. Ja itse ainakin siihen asiantuntijatyöryhmään, kun nyt on puoli vuotta elokuussa aloitettiin se työ, niin kuitenkin toiveikas, vaikka tietysti siinä työryhmässäkin on monenlaisia näkökantoja. Se on iso työryhmä, meitä oli 20 jäsentä eri tahoita siinä. Mutta yhdistyksenä ja itse kyllä loppuun asti aion viedä sitä näkemystä, että lainsäädäntöuudistusta Suomeen tarvitaan. Meille yhdistyksenä on äärimmäisen tärkeää, että on kyse ihmisoikeudesta, itsemääräämisoikeudesta. Me tiedämme sen, että hyväkään hoito, paraskaan hoito ei välttämättä aina auta jokaista meistä. Oikeus siihen, että voi itse ratkaista sen elämän loppuvaiheen ja oman kuolemansa, niin on äärimmäisen tärkeää, sitä pitää kunnioittaa, mutta siihen ei voi ketään toista velvoittaa, että se on jokaisen henkilökohtainen oma asia. Näillä sanoin, niin olen oikein iloinen siitä, että Juha Hänninen on saatu nyt tänne Tampereelle. Juha on varmasti käynyt täällä Tampereella aikaisemminkin. Toivotetaan oikein lämpimästi tervetulleeksi Juha Hänninen. Ja Juha Hännisellä onkin äärimmäisen mielenkiintoinen otsikko. Eutanasia, seraatio ja kuoleman jouduttaminen. Ja sellainen vielä pyyntö, arvoisa yleisö, että kun Juha on pitänyt tämän puheenvuoronsa, niin teillä varmaan nousee kysymyksiä, niin toiveena on täsmälliset, jämäkät kysymykset. Ei mielellään sairaskertomuksia. Teillä varmasti olisi monenlaistakin tarinaa, mutta jotta ehditään vastata moneen kysymykseen, niin sellaiset lyhyet täsmäkysymykset sitten. Kiitos paljon. Kiitoksia, Kari. Olen siis Juha Hänninen, toiminut 25 vuotta Terhokodin ylilääkärinä ja johtajana ja tässä vuoden vaihteessa jäänyt siitä pois. Tuossa on tuo nettisivu carpediem.fi, joka on nykyinen toimintaympäristöni, jossa kirjoitan ja koulutan, konsultoin tarpeen mukaan ja niin edelleen. Nyt tämä kysymys, mitä me tässä ajattelin käsitellä, niin herättää varmaan lisää kysymyksiä. Mulla ei ole ratkaisuja, vaan ajattelin problematisoida tätä asiaa lisää ja kertoa vähän siitä, että minkälaisia hankalia käsitteellisiä ja muita ongelmia meillä tulee, kun me pohditaan näitä kaikkia, sekä eutanasiaa, sedaatiota, että kuoleman jouduttamista tai kuoleman nopeutumiseen liittyviä asioita. Nyt kuitenkin meillä on aikaa tässä noin 30-40 minuuttia, niin tässä puheenvuorossa niin en pysty kaikkiin asioihin hirvittävän syvälle menemään, mutta katsotaan mihin päästään. Motto on lähtökohtaisesti se, että ihmisiä, jotka ovat kuolemassa ja sairastavat vaikeita sairauksia, pakotetaan pysymään elossa, ei ole mitään humaania.
Ja tämän on lausunut englantilainen saattohoitolääkäri Ann McPherson, joka kuoli haimasyöpään 8 vuotta sitten. Hän oli Englannissa niitä harvoja, jotka aktiivisesti ajoivat aktiivista kuolinapua. Ja nyt hänen miehensä on nähtyään sen, että tämä hänen puolisonsa, joka itse oli saattohoitolääkäri, joka itse tiesi, miten tätä tilannetta pystytään hoitamaan, ei itsellensäkään kyennyt saamaan siinä tilanteessa riittävää apua. Niin hänen miehensä jatkaa tätä työtä hänen jälkeensä. Mä tulen puhumaan kuoleman jouduttamisesta. Mä tulen puhumaan siitä, että miten nämä käsitteet, joita me käytetään, on epäselviä ja monimerkityksellisiä. Jonkin verran kärsimyksestä. Mä vähän avaan palliatiivista sedaatiota, eli ihmisen nukuttamista kuoleman lähestyessä elämän loppuvaiheessa. Kerron esimerkkejä, miten tilanne hoituu Kanadassa, Sveitsissä ja Yhdysvaltain Oregonissa. Ja sitten lopuksi käsittelen vielä eutanasiaa Hollanti tässä esimerkkinä. Meidän täytyy erottaa se, tässä oli tämmöinen kansainvälinen työryhmä, joka mietti sitä, että mitä on kuolinhalu, mitä se tarkoittaa, kun ihminen haluaa kuolla. Niin tulee erottaa se siitä, että ihmiset, jotka on kuolemassa, hyväksyy sen, että he ovat kuolemassa. Saattohoidossa suurin osa ihmisistä se hyvän saattohoidon seurauksena kykenee ymmärtämään, hyväksymään sen, että tämä nyt on se tilanne, tämä on se tie, mitä minun nyt on kuljettava. Mutta kuolinhalu on sitä, että tämä tilanne on sellainen, että ihminen ei kestä sitä, ei näe mitään ulospääsyä siitä tilanteesta muuta kuin kuolema. Meillä on erilaisia kokonaisuuksia, kun me puhutaan kuoleman jouduttamisesta. Jos me tarkoituksellisesti nopeutetaan ihmisen kuolemaa, niin eutanasia ja avustettu itsemurha on selkeästi sellaisia. Me voidaan myöskin tarkoituksellisesti antaa lääkityksiä suurempina annoksina kuin mitkä riittäisivät pitämään hänen oireensa poissa. Tästä kerron joitakin tutkimustuloksia, jolloin itse asiassa sekä potilaan, omaisten että lääkärinkin tarkoitus on se, että potilas kuolee näiden lääkkeiden käytön seurauksena. Myöskin se, että kun joku hoito, elämää ylläpitävä hoito, esimerkiksi hengityskonehoito lopetetaan, niin sen hoidon lopettamisen seurauksenahan ihminen kuolee. Monesti tässä on semmoinen hämärä alue, ajatellaan, että jos annetaan ihmiselle kuolettavaa lääkettä, hän kuolee sen seurauksena, jolloin se kuolin syy on se annettu lääke. Mutta jos me katkaistaan hengityskonehoito, niin silloin sanotaan, että tämä kuolin syy on se perustauti, joka tietysti kummassakin tapauksessa peruskuolin syy on se perustauti, mutta kummassakin tapauksessa kuitenkin se kuolema seuraa välittömästi sitä tehtyä toimenpidettä. No se voi olla myöskin hoidon riski tai seuraamus väistämättä. Ja joskus mehän tiedetään, että kuolema on riskitekijä kaikissa hankalissa lääketieteellisissä toimenpiteissä. Osa ihmisistä kuolee leikkauksiin. Meillä on tiedossa erilaisissa leikkauksissa, erilaisissa operaatioissa, mikä on kuolin riski. Mitä vaikeampi sairaus, mitä vaikeampi leikkaus, niin sitä suurempi todennäköisyys tai mahdollisuus, että potilas kuolee. Ja samaten me puhutaan hyvin vaikeasti monisairaiden, hauraiden ihmisten tehostetuista hoidosta loppuvaiheessa, niin aika suuri mahdollisuus siihen, että tämä saattaa nopeuttaa sitä kuolemaa on olemassa. No meillä on hankalia käsitteitä. Meillä on semmoinen kuin terminaalinen, mitä se tarkoittaa loppuvaiheessa, kun ihminen on terminaalisessa vaiheessa. Millainen ihminen on välittömästi kuolemassa oleva ihminen? Mihin me se raja vedetään? Mitä on sietämätön kärsimys ja kuka sen määrittelee? Mikä on pitkittynyt sairastaminen? Milloin se sairastaminen on liian pitkittynyttä? Kun puhutaan aina, että on olemassa vaihtoehtoja, mahdollisia vaihtoehtoja, kuka määrittelee, mitkä vaihtoehdot ovat mahdollisia ja mitkä tälle ihmiselle ovat hyödyllisiä? Mikä on vaikea ja äärimmäisen vaikea tilanne? Milloin tilanne on riittävän hyvin hallinnassa? Nyt puhutaan esimerkiksi siitä eutanasialainsäädännön yhteydessä, että meidän pitää saada saattohoito riittävän hyvälle tasolle. Mikä on se riittävän hyvä taso, milloin me sitten voidaan sanoa, että okei, nyt ollaan sillä tasolla, että nyt voidaan ruveta puhumaan eutanasiasta. Tuossa tammikuussa olin puheenjohtajana tämmöisessä tieteiden päivien eutanasiasessiossa, missä oli Ilkka Taipale yhtenä puhujana. Ja te tiedätte Ilkka Taipaleen, joka ei ole kaikkein värittömimpiä ihmisiä.
ihan noussut ja seisomaan, sanoi, että minä olen 50 vuotta puhunut siitä, että meidän pitää saada saattohoito ja eutanasia, eikä se vieläkään ole riittävällä tasolla, niin milloin teidän mielestä se on riittävällä tasolla? Eli valitettavasti on nyt niin, että ne, jotka hoitavat ihmisiä, niin heillä on mahdollisuus tulkita näitä termejä, ja toisin kuin ne ihmiset, jotka joutuvat tai ovat niiden kärsimysten uhreina, heille ei niinkään ole mahdollisuuksia määritellä, että mikä heille on sietämätöntä, mikä on vaikea äärimmäistä, onko riittävän hyvin hallinnassa. Lyhyet määritelmät. Eutanasiahan on elämän lopettamista potilaan omasta pyynnöstä, jolloin lääkäri yleensä injektiolla päättää potilaan elämä tuottaa hänen kuolemansa. Avustettu itsemurha tarkoittaa sitä, että ihminen itse ottaa sen kuolettavan lääkkeen. Lääkäri antaa sen hänelle tai määrää sen annoksen. Ja mutta tämä ihminen itse nauttii, ottaa, päättää sen imasepillillä, juolasista, mikä se sitten ikinä onkaan se tapa. Kummassakin keskeistä on se, että kompetentti tarkoittaa siis päätöksentekoon kykeneväistä ihmistä, että ihminen pystyy sen tekemään. Tuossa ennen tilaisuutta erään henkilön kanssa keskusteltiin, esimerkiksi Alzheimer-potilasta, vaikeasti dementoitunut potilas, ei enää pysty tekemään tällaisia päätöksiä. Hän ei enää pysty tekemään päätöstä, että häntä avustettaisiin itsemurhassa tai että hän pystyisi pyytämään eutanasiaa. Ja kumpikaan ei ole niin sanottua normaalia lääketiedettä, vaan kyllä ne vaatii erikseen säädettävän lain, että nämä poikkeaa. Nämä ei ole mitään lääketieteellisiä temppuja. Ei ole sellaista eutanasiaa, jonka lääkäri vaan tekee, vaan se liittyy koko yhteiskunnan moniin erilaisiin lainsäädännöllisiinkin kysymyksiin. No onko nämä käsitteet ylipäänsä lainkaan selviä edes ammatti-ihmisille? Tuossa on lääketieteen etiikan lehdestä tuo ensimmäinen. Niin siinä itse asiassa lääkärit kirjoittaa siitä, että he kirjoittaa esseen, jossa he yrittää heikentää sitä eettistä selvää rajaa, mikä näiden välille on asetettu. Et milloin me nopeutetaan kuolemaa antamalla isoja kipulääkeannoksia, mikä on sedaation merkitys, mikä on eutanasian merkitys. Että nämä käsitteet eivät ole siis selviä. Ja tuossa on toinen Bioethics-lehdessä aikaisemmin julkaistu, että se, että nämä kirjoittajat väittää näin, että tämä kertoo niin kuin tämän käsitteen epäselvyydestä. Että me sanotaan, että hengityskoneen sulkeminen tai sedaatio tai joku muu, se seurauksena kuolema on luonnollinen sen takia, että me saadaan nämä paremmin hyväksytyksi nämä toimenpiteet. Se on helpompi hyväksyä niitä asioita. Mä en sano, että näin on, mutta tämä kertoo siitä, että miten nämä käsitteet on hankalia. No mitä on sietämätön kärsimys? Tästäkin kokoontuu tämmöinen moniammatillinen kansainvälinen ryhmä keskustelemaan, että mitä on sietämätön kärsimys, kun me puhutaan eutanasiasta tai avustetusta itsemurhasta, miten me voidaan se määritellä? Niin tässä on määritelty henkilökohtainen kokemus todellisesta tai nähtävillä olevasta uhasta ihmisen kokonaisuuden integriteetti, siis tälle ihmisyydelle voisi sanoa. Se on merkittävän pitkäaikaista ja sillä on keskeinen sija kyseisen ihmisen ajattelussa ja mielessä. Tämä kertoo sen, että on olemassa joku semmoinen, joka on totaalisesti valtaa mielen, siitä ei pääse mitenkään irti, se jatkuu ja jatkuu ja siihen ei löydy mitään ratkaisua, ihminen ei pääse siitä ajatuksesta irti. Jos me ajatellaan tämänhetkistä tilannetta, mikä meillä on laillista ja hyväksyttyä ja mikä ei, niin on ihan tuo intensiivinen oireiden lievitys. On laillista ja hyväksyttyä antaa silloin, kun ihminen on kuolemassa, on vaikka kovin kivulias. Annetaan kipulääkkeitä riittävästi silläkin uhalla, että se saattaa hieman nopeuttaa kuolemantuloa. Me varmaan kaikki pystymme hyväksymään tällaisen, myöskin omalle kohdallemme. Ei meistä kukaan halua kuolla vaikeissa kivuissa, jos ne on lievitettävissä, jos se kipujen lievityksen hintana on 2-3 päivää lyhyempi elämä. Me voidaan lopettaa elämää ylläpitäviä toimia. Tämä ei ole ihan sama kaikissa maissa. Suomessa tämä on ihan mahdollista. Voidaan lopettaa elämän lopussa nesteytys, ravitsemushoito, hengityskonehoito, jos katsotaan, että tämä on potilaan edun mukaista ja potilas itse on siitä ja hänen omaisessa samaa mieltä. Voidaan pistää hengityskone kiinni. Sedatointi, eli potilaan ihmisen nukuttaminen elämän lopussa,
se on ihan laillista ja se on hyvää hoitokäytäntöä. Meillä on erilaisia tapoja, ajoittainen nukuttaminen, kevyt nukuttaminen, syvä nukuttaminen ja niin edelleen. Tästä käydään keskustelua. Englantilaiset ei hyväksy tätä syvää sedaatiota tällä hetkellä lainkaan. He katsovat, että se on sama asia kuin eutanasia. Suomessa me ollaan tästä erimielisiä. Kysymys on toimenpiteen tarkoitusperästä. Jos mä annan, jollekulle ihmiselle niin nukuttavan lääkkeen, niin tarkoitukseni ei ole surmata häntä, vaan vaivuttaa hänet uneen, että hän kestäisi sen vaikean kuoleman, joka sen unen aikana tulee. Jos mä annan kuolettavan lääkkeen, niin ihminen kuolee siihen tarkoitukset sen seurauksena. Niin kuin Kari tuossa sanoi, niin itsemurhahan ei ole rangaistava teko Suomessa. Me saadaan tehdä itsemurhaa, me emme saa rangaistusta siitä, vaikka epäonnistus, niin ei joudu vankilaan sitten epäonnistuneen itsemurhayrityksen jälkeen. Ja koska se ei ole rikoslaissa määritelty rikokseksi, niin siitä avustaminenkaan ei voi olla rikos. Jotta teko olisi rikos, niin itsemurhankin pitäisi olla. Mutta tämä ei ole näin yksinkertaista. Jos lääkäri tai te avustatte läheistänne, niin joudutte siviilioikeuteen syytettynä tai ei syytettynä, mutta että se käsitellään suojeluvelvollisuuden laiminlyömisenä. Meillä on velvollisuus kaikilla estää toisia ihmisiä tekemästä itsellensä pahaa. Ja tämä on semmoinen, käytännössähän tämä on osoittautunut, nyt on ollut muutamia käytännön tapauksia, että yleinen syyttäjä tekee syyttämättä jättämispäätöksen näissä tilanteissa kylläkin. Suomessa eutanasia on rikoslaissa kielletty surma nimisenä rikoksena, ja se on aika selkeää. No kun me ajatellaan, kun me hoidetaan kärsiviä ihmisiä, niin mä ainakin lääkärinä joudun miettimään omia motiiveja, että miksi mä teen niin kuin teen. Miksi mä esimerkiksi jossakin tilanteessa, kun mulla on ollut noin 10 000 potilasta hoidossani, niin päädyn siihen, että tämä on hänen mielestään ja minun mielestäni sietämätöntä, ja lääkitystä nostetaan suhteellisen nopeasti. Hän pysyy kivuttomana, mutta kuolee. Mitkä ne motiivit on? Se on hyvä miettiä. Tämä teon tarkoitus eli intentio on se, mikä on oleellisin kysymys tällä hetkellä lääkäreillä, kun puhutaan eutanasiasta. Lääkärit eivät ole valmiita tekemään tekoja, joiden tarkoituksena, joten intentiona on toisen ihmisen elämän päättäminen. Teon seuraamusten kannalta, mistä me tiedetään, mitkä seuraamukset ovat hyviä ja kenen kannalta? Kuka meistä päättää sen? Mikä on elämän korkein hyvä? Onko se, että elämää ylläpidetään, onko se sellainen hyvä, joka ylittää kaikki muut asiat elämässä? Ja ennen kaikkea kärsimyksessä ja sen hoidossa on tämä subjektiivinen hyväksymisen tunne. Ihmistä yleensä joko hyväksyy, paheksuu, on samaa mieltä tai eri mieltä. Tämähän eutanasiakeskustelussa on näkynyt niin selvästi. Että ollaan jotakin mieltä tästä asiasta, ikään kuin tämä olisi mielipidekysymys tai että me keskusteltaisiin pelkästään mielipidetasolla näistä asioista. Ruotsalainen psykiatri on sanonut aikanaan, että nyt kun Suomessa eutanasiaa, gallupeissa ainakin, 70-80% kannattaa jossakin muodossa, että mitä suurin osa psyykkisesti terveistä ja todella asiantuntevasti pitävät oikeana, on oikein. Että tämähän on myöskin tällainen, voisiko sanoa, demokratian yleinen ajatusmalli. Että tämä on, jos me ajatellaan, että meillä on arvot muuttuvat, me halutaan, että tämä teko on hyväksyttävä nyt, ja me pystytään se perustelemaan, niin se voidaan katsoa, että se on yhtä lailla voi olla oikein. Mutta jos me ajatellaan lääkärin näkökulmasta tätä asiaa. Thou shall not kill, sanoo Raamattu. Ihmisen surmaaminen on väärin, ja mä olen sitä mieltä, että ihmisen surmaaminen on väärin. Ja tästä lähtökohdasta niin meidän tuleekin pohtia sitä, että tämä ei voi olla normaalia lääkärin toimintaa. Tämä täytyy jotenkin erityisesti perustella, sitä täytyy erityisesti tarkkailla, sitä täytyy kontrolloida. Siihen liittyy juridinen lääkärin kohdalta ongelma. Puhuin tuossa just suojeluvelvollisuudesta.
Lääkärillä on erityinen velvollisuus suojella omia potilaitaan. Lääkärin pitää pitää huolta potilaistaan, että he voivat hyvin, he kärsivät mahdollisimman vähän ja että he eivät kuolisi ennenaikaisesti. Elämän suojeleminen liittyy myös lääketieteen etiikkaan. Ja tämä on ehkä se kysymys, miksi Maailman lääkäriliitto ja Suomen lääkäriliitto vastustaa eutanasiaa. Että he näkevät, että tämä liittyy laajemmin tämmöisen elämän suojelun etiikkaan. Että jos me lähdetään eutanasiassa ottamaan kantaa, että elämä ei ole aina suojeltavaa, niin meillä täytyy pohtia samanaikaisesti muita tilanteita, missä me myös mietitään ihmisen elämän suojelemista ja ihmisen mahdollisuutta, että ihminen saa kuolla. Ja tämä ammatillisuus. Eihän Hollantikaan, ei he ota turisteja sinne. Ei ole mahdollista lähteä eutanasia turistiksi. Vaan että lääkärin kannalta sen tulee perustua hoitosuhteeseen. Ja tämä on paradoksi. Et mä oon ajatellut sitä, että mä oon puhunut monien omien potilaiden kanssa eutanasiasta noin periaatteellisella tasolla, koska käytännössähän se ei ole mahdollista. Että mun täytyy tuntea tämä ihminen hyvin, ymmärtää häntä oikein hyvin, mikä häntä vaivaa, minkälainen ihminen hän on, tutustua häneen, itse asiassa ruveta pitämään hänestä. Ja sen jälkeen voisi tehdä päätöksen siitä, että nyt hän saa kuolla. Eli tämähän on niin kuin tämmöinen pystytään, että psyykkinen paradoksi. On helpompi tehdä päätös, että tämä ihminen on oikeutettu kuolemaan, jos hän ei tunne ollenkaan. Mitä väliä? Ihan tuntematon ihminen, siis kuolkoon pois. Mutta jotta mä pystyisin ymmärtämään ne motiivit, mitkä tällä ihmisellä on ja hänen tilanteensa, niin mun täytyy tutustua häneen. Ja se tekee sen mulle vaikeammaksi sitten tehdä se ratkaisu. No Hollannissa kysyttiin lääkäreiltä, että missä tilanteessa heidän mielestään eutanasia olisi oikein. Ja tuossa näette noita lukuja, että on aika selvää, että jos on loppuvaiheen sairaus, mikä tahansa, joka on johtamassa kuolemaan, niin aika pieni osa oli eri mieltä siitä, että eutanasia ei olisi oikein. Mutta nyt on puhuttu näistä väsymisestä elämään ja psyykkisistä indikaatioista, niin ne on huomattavasti hankalampia myös Hollannissa. Et siellä lääkäritkin ovat sitä mieltä, että varhaisessa, esimerkiksi tämä dementiakysymys, on aika ymmärrettävää, että varhaisessa dementiassa, kun ihminen vielä pystyy ajattelemaan ja tajuaa, että mitä mulle on tapahtumassa, mä en enää löydä autoavaimia, mä en enää muista mun lasteni nimeä, mä en enää osaa panna valoja päälle, mutta mulla vielä aivot vähän toimii. Niin tässä tilanteessa ihminen pystyy vielä esittämään toiveen, että mä haluan kuolla. Ja lääkärit myös on sitä mieltä, kylläkin vain 40% näistä haastatelluista. Ja tässä tilanteessa he olisivat valmiita sen myöntämään. Mutta kun se on edennyt se tauti, niin sitten se ei enää olekaan mahdollista. No tuossa Marja-Liisa Laakkonen kysyi vanhoilta ihmisiltä, tämmöisiltä niin kuin minä ja te, että kenen tulisi päättää näistä asioista elämän loppuvaiheessa. Ja toi on aika selkeä, aika yksiselitteinen toi. Ei kukaan potilas itse yksin halua tehdä näitä päätöksiä. Ei kukaan potilas juurikaan halua, että lääkäri ja omaiset tekisi niitä päätöksiä. Vaan suosituin malli on tämä, mikä itse asiassa Suomen potilaslain mukaan pitää ollakin. Suomen potilaslain mukaan tämmöiset keskeiset lääketieteelliset päätökset pitää lääkärin tehdä yhdessä potilaan kanssa ja omaisia kuunnellen. Ja tämä on se malli. Ja tuossa noin niin reilusti yli puolet, jos laskee nämä potilaslääkäri ilman omaisia, niin noin 80% oli sillä kannalla. No nyt tässä on, tässä on pitkä, paljon asioita. Käydään tuosta noin punaisella käsitellyt vaan läpi. 2 vuotta sitten ilmestyi tämmöinen tutkimus siitä Saksassa, että kuinka paljon lääkärit näitä hoitopäätöksiä tehdessään niin ajattelee, että tämä potilas kuolee tähän hoitoon, mikä hänelle on antamassa. Niin siellä oli 734 lääkäriä, joista yli 10%, eli 81 lääkäriä, oli sitä mieltä, että heidän hoitopäätöksensä oli lyhentänyt tämän ihmisen elämää. Mutta ainoastaan 1/4 oli puhunut tästä mahdollisuudesta potilaansa kanssa. Ja liki puolet lääkäreistä ei ollut puhunut lainkaan siitä mahdollisuudesta, että se mitä tässä tehdään, niin saattaa lyhentää heidän elämäänsä.
Kun me ajatellaan eutanasiaa ja me ajatellaan lääketieteellisiä ratkaisuja, eutanasiaa kuitenkin Hollannissa, Belgiassa toteutetaan tarkalleen säännellyllä ja läpinäkyvällä tavalla. Mutta Suomessa yksittäinen lääkäri pystyy tekemään päätöksiä, jotka vaikuttavat ratkaisevasti potilaan elämään. Yleensä ihan hyviä päätöksiä ja yleensä ne on ihan oikein. Mutta siitä puuttuu tavallaan, niin kuin silloin me puhutaan elämää lyhentävistä ratkaisuista mahdollisesti. Siitä puuttuu se ikään kuin, kuka tsekkaa sen, että tämä menee oikein. No tässä tämä on tosi, myönnän, että tämä on tosi vaikea tämä slaidi. Vaikeasti ymmärrettävä. Mä yritän selittää, koska tässä on jotain oleellista. Tuo ensimmäinen, tässä on ALS-taudista, eli tämmöistä rappeuttavasta neurologisesta taudista ja suhteesta sedaatioon, niin kaksi asiaa. Tuossa ensimmäisessä kohdassa, että kun ihmisillä on sellaista ahdistusta, hän ahdistaa eksistentiaalisesti, miksi minä olen vielä olemassa ja psyykkisesti, niin silloin suhtauduttiin myönteisesti siihen, että hengityskone pannaan kiinni, mutta kielteisesti siihen, että aloitettaisiin sedaatio. Ja tämä on minusta merkillistä. Miksi näin? Tässä nähtiin, että lääkärin oma vakaumus vaikutti merkitsevästi siihen, että miten hän tästä asiasta ajatteli. Ja tuossa on toinen englantilainen näkemys, tuo Robert Vigrossin näkemys, että se syvä nukuttaminen sen elämän loppuvaiheessa on siinäkin mielessä ongelmallinen. Että jos te ajattelet omalle kohdallenne, teillä on vaikea sairaus, kärsimystä, kuolema on mahdollisesti kahden viikon päässä tai viikon päässä, ja teet nukutetaan syvään uneen, jonka aikana kuolette, niin silloin voidaan ajatella niin, että häviää tämä kyky olla mielekkäässä yhteydessä muihin ihmisiin, ja voidaan puhua, että tässä tämmöinen sosiaalinen kuolema tapahtuu siinä vaiheessa. Ja tämä kertoo myös siitä, miten hankalia nämä käsitteet on, ja miksi näistä on niin vaikea päästä yhteisymmärrykseen. No meillä on semmoinen mahdollisuus, että tämähän on, josta keskustellaan ennen kaikkea Yhdysvalloissa, että saako ihminen lopettaa syömisen ja juomisen ja sen seurauksena kuolla. Ennen vanhaan Suomessakaan ei näin saanut tehdä, että ihminen laitettiin nenämahaletku ja ruokittiin sen kautta vastoin, mutta kysymättä hänen tahtoaan. Hän ei pystynyt enää ilmaisemaan sitä. Mulla on ollut muutamia tällaisia nimenomaan neurologisia potilaita, jotka sitten esimerkiksi ALS-taudissahan joudutaan asentamaan tämmöinen mahanpeitteiden läpi ruokintaletku. Ja muutamat ihmiset sanoivat, että he ei halua sitä. Mä en halua sillä tavalla enää elää, että ravinto menee suoraan mahalaukkuun, enkä pysty itse nauttimaan ruokaa. Nyt herää se kysymys, että ymmärrätkö sitten, että miten hankala se sun kuolemassa tulee olemaan? Nääntyminen, nälkää ja janoa. Jolloin meidän pitää miettiä sitä, että pitäisikö meidän nukuttaa tämä ihminen sitten loppuelämänsä ajaksi, jotta hän selviää siitä nälästä ja veden puutteesta, nesteen puutteesta elämän loppuvaiheessa. Ja tämä on semmoinen hankala myös veteen piirretty viiva. Potilailla on halu kuolla, halu elää. Nythän puhutaan kuolin halusta, niin eihän kukaan halua kuolla lähtökohtaisesti. Ihmiset haluaa päättää sellaisen elämän, joka on liian vaikea, joka on liian raskasta ja liian kärsimystäyteistä. Ja nämäkin ihmiset haluaisivat elää. Enkä mä halua niin kuin surmata ketään. Vaikka ajattelisin, että eutanasia voisi olla hyvä ratkaisu, niin kuin sanoin, niin thou shall not kill. Ihmisen surmaaminen on periaatteessa kuitenkin väärin tietyllä moraalisella tasolla. Mutta että joskus se vaan on ainoa mahdollisuus, se on vaan ainoa tapa ratkaista se tilanne. No muutama sana, mitä tuo palliatiivinen sedaatio on. Eli tässä on, meillä oli työryhmä tuossa 12 vuotta sitten, joka teki tämmöisen määritelmän, mistä siinä on kysymys. Kun ihmisellä on joku sellainen vaiva, oire, kun on kuolemassa, mikään muu ei auta siihen, niin silloin vaivutamme hänet uneen. Tajunnan tasoa lasketaan lääkityksellä, sen verran kun tarvitaan. Nyt on puhuttu siitä, että sedaatio olisi vaihtoehto eutanasialle. Tuosta nähdään, että yleisimmin se on noin 2-4 päivää ennen kuolemaa, milloin ihminen nykyään nukutetaan. Ja eutanasia tulee harkittavaksi noin 3-12 kuukautta
ennen kuin hän todennäköisesti kuolisi siihen tautiinsa, niin me puhutaan ihan eri asioista. Tarve siihen sedaatioon on merkki lähestyvästä kuolemasta, eikä suinkaan yleensä nykyisen käytännön mukaisesti niin kuoleman tuottava tapahtuma. Me joudutaan aina miettimään sitä, että olisiko tässä joku syy, minkä takia tämä ihminen on siinä tilassa, kun hän on, voitaisiko me tehdä jotain muuta. Tämähän on niin järkevää lääketieteellistä toimintaa, niin kuin mitä tahansa muuta. Huono saattohoito ei voi olla sedaation eikä eutanasian peruste. Ei sillä lailla, että no, en mä nyt osaa tätä hoitaa, niin mä tapan ton potilaan. Eihän näin voi tehdä. No, Kanadassahan tuli voimaan tässä pari vuotta sitten laki eutanasiasta. Kanadassa on 2016 alkaen ollut mahdollisuutta avustaa ihmisen kuolemassa. Nämä on ollut useimmiten avustettuja itsemurhia. Ja siinä haastateltiin pieni määrä lääkäreitä, jotka oli käytännössä tässä kerinnyt tätä tekemään. Heiltä kysyttiin, että no, miltä se nyt tuntuu, ihan niin kuin urheilukilpailussa. Ja suurin osa sanoi, että se on palkitsevaa ja se on tyydyttävää. Kuulostaako kamalalta, että on palkitsevaa ja tyydyttävää, niin avustaa ihmistä itsemurhassa. Mutta että se tarkoitti sitä, että he kokivat, että he pystyvät yhdessä potilaan kanssa täyttämään tämän toiveen, lopettamaan sen kärsimyksen ja poistamaan sen tilan, joka siinä vallitsee. Siellä oli tiettyjä ongelmia myös Kanadassa, että missä tämä tapahtuu, oli ongelma. Ja toinen oli se, että miten määritellään se, että milloin kuolema on in foreseeable future, eli nähtävissä olevassa, miten me voidaan ennustaa se kuoleman läheisyys. Myös se koettiin, että jos kollegat oli hyvin erimielisiä, niin se herätti, niin kuin ymmärretään mikä tahansa tämmöinen vaikea päätöksenteko. Jos sun työkaverit ja ammattitoverit on asiasta eri mieltä, niin se herättää emotionaalista vaikeutta, on hankalaa, on ahdistavaa. No meillä on Sveitsissä, toisin kuin aina puhutaan, että Sveitsissä olisi eutanasia mahdollisuus, niin Sveitsissään eutanasia on kielletty. Se on rangaistava teko. Itsemurhassa avustaminen on sen sijaan rangaistavaa vaan silloin, jos motiivi on itsekäs. Ja tämä on tietysti mielenkiintoinen lainkohta, että mitä sillä tarkoitetaan. Yleensä se on ajatus sillä, että te ette voi avustaa sellaista ihmistä itsemurhasta, jonka te peritte esimerkiksi. Tekijän ei tarvitse olla lääkäri Sveitsissä, eikä potilaan tarvitse olla kuolemansairas. Että kärsimys riittää. Ihminen itse ilmaisee sietämättömän kärsimyksen, jonka lääkäri vahventaa hänen kanssaan. Ja sitten hänellä on oikeus saada apua tässä itsemurhassa. Ja Suomesta on myös mennyt Sveitsiin ihmisiä. Tässä toteutuu myös tämä itsemurhaturismi tavallaan. Että Sveitsiin on mahdollista hakeutua avustettua itsemurhaa varten. Joskin minusta on aina ollut kovin kylmäävää se, että ihmisen pitäisi matkustaa ulkomaille kuolemaan ja sitten ne tuodaan sieltä vainajana takaisin tänne näin. Tämä ei tunnu minusta kovin inhimilliseltä. Noin 1800 pyyntöä vuosittain, ja joista 1/3 hyväksytään. Eli 2/3 evätään. Ja osa kuolee ennen kuin tätä itsemurhaa keritään edes toteuttaakaan. Noin 300 avustettua itsemurhaa vuosittain, ja se on noin 0,5% kuolevista Sveitsissä. No miten se tapahtuu? Miten se tehdään? Potilaalle annetaan ensin pahoinvointilääkettä, ja sitä sen jälkeen annetaan sitä lääkettä, joka vaivuttaa hänet uneen, ja sitten hän sen aikana hän kuolee. Eli yleensä käytetään barbituraatteja tässä. On myös tehty tällaisia heliumkaasua hengitetty joitakin tapauksia 10 vuotta sitten ja saatu tälle ihminen kuolemaan, mutta tämä ei enää nykyään ole käytäntönä. No, Yhdysvalloissahan on nyt tarkalleen itse asiassa muista, oliko 6 vai 7 osavaltiota, jossa avustettu itsemurha on mahdollinen. Ja kaikkein eniten on tutkittu Oregonia, jossa se tapahtui ensimmäiseksi. Ja niitä toteutuneita oli 2014, mikä on mulla viimeisin tiedossa oleva luku, niin 105 kappaletta. Ymmärtääkseni Oregonin osavaltiossa asuu suunnilleen saman verran ihmisiä kuin Suomessa.
Eli se voi suhteuttaa siihen. Pääosa, suunnilleen tämä jakauma, tautijakauma oli samanlainen kuin Hollannin eutanasioissa. Suurin osa oli syöpäpotilaita ja suurin osa kuoli kotiinsa. Ja tämä, mikä on mielenkiintoinen minun mielestäni, että 92,6 eli melkein kaikki oli saanut sitä ennen tehostettua saattohoitoa ja palliatiivista hoitoa. Että he oli saanut sitä kaikkea apua, mitä oli mahdollisuus tarjota. Ja tuossa näette ne ongelmat, mitkä potilailla oli. Että se ei niinkään ole kysymys siitä, että on kipua, se me pystytään hoitamaan. Vaan tästä itsemääräämisen menettämisestä, aktiivisuuden häviämisestä, arvokkuuden menetyksestä ja ruumiin toimintojen hallitsemattomuudesta. No, Oregonin kokemuksia on tämän Amerikan lääkärilehdessä julkaistun artikkelin mukaan, niin noin 5 minuuttia lääkkeenotosta kesti siihen, kun ihminen kuoli tajuttomuuteen, ja 25 minuuttia siihen, kun hän kuoli. 3% esiintyi jotain komplikaatioita tässä, lääkeannos oli liian pieni, potilas heräsikin sen aikana, jouduttiin antamaan uusi annos, ja se on siis, mikään toimintahan ei ole täysin ongelmatonta ja idioottivarmaa. Ja tuossa kerrotaan sitten, mikä oli yleisin lääkeaine ja mitä sillä käytettiin. Hollannin eutanasiassa, mulla on viime vuoden eutanasia review komitean mietintö oli käytettävissä, että mikä on tilanne Hollannin eutanasiassa tällä hetkellä. Ja 4,4% kaikista kuolemista oli avustettuja, joka tarkoitti 6300 eutanasiaa, 250 avustettua itsemurhaa, ja mä nyt en tiedä, mikä tämä kombinoitu on sitten, mikä on, voi olla kombinoitu eutanasia itsemurha avustaminen, mutta tämmöinen luku siellä oli. Potilailla oli yleensä joku parantumaton ruumiillinen sairaus, ja oli dementtiaa sairastavia ihmisiä, jotka oli hoitotahdossaan määritellyt, että sitten kun he ovat tietyssä tilanteessa, he haluavat eutanasian, ja tällaisia oli 3 kappaletta. Psykiatrisin perustein tehtiin 83 eutanasiaa. Et lain mukaanhan siellä kuolemaan johtava sairaus ei ole välttämätön edellytys eutanasian saamiselle, niin kuin tässä Suomen kansalaisaloitteessa oli määritelty, että se on kuolemaan johtava sairaus on perusteena. Useimmiten sen teki yleislääkäri, harvemmin sairaalalääkäri. Meillähän Suomessa anestesialääkärit pelkää, että tämä on sellainen asia, jonka he joutuvat toteuttamaan. Ja ainakaan Hollannin mallin mukaan niin näin ei tule tapahtumaan. Yleensä eutanasia tapahtui kotona, saattohoitokodissa jonkun verran ja jossakin hoivakodeissa. Sairaalassa itse asiassa aika harvoin. Tuossa on vielä lukuja sitten siitä, minkälaisilla diagnooseilla nämä toteutettiin nämä eutanasiat. No, mä sanoin, että tuossa oli tietty määrä psykiatrisin perustein. Ja tuossa Amerikan lääkärilehdessä oli hollantilaisten tekemä artikkeli, että 66 toteutunutta eutanasia 2011-14 psykiatrisin perustein. Minkälaisia nämä tilanteet oli? Mikä näitä ihmisiä vaivasi? Todettiin, että siellä oli 55% oli vaikeasti depressiivisiä. Sitten kertoo se, että joka liki 2/5 oli saanut sähköhoitoa siihen depression hoitoon, eli se on silloin lääkkeelle aika resistentti masennustila. Joka 4. oli sairastanut psykoottistasosta häiriötä, eli jossa niin kuin todellisuustaju, todellisuuden hahmottaminen niin häviää. 42% oli vaikea posttraumaattinen stressi. Meillä oli tässä iltapäivälehdissä muutama vuosi sitten tämä Belgiasta tapaus nuoresta naisesta. Oli 24-vuotias muistaakseni, joka sai eutanasia. Hänellähän oli vaikea posttraumaattinen stressi, jonka seurauksena hän oli mennyt myöskin somaattisesti, ruumiillisesti erittäin huonoon kuntoon. Hän oli kakehtisella, ihan liikuntakyvytön vuodepotilas. Ja onnistui keskustelemaan hollantilaisen psykiatrin kanssa, joka tunsi tämän tapauksen ja kertoi, että tämä uutisointi Suomessa oli täysin virheellistä. Että siinä puhuttiin vaan, että nuori psyykkisesti sairas nainen sai eutanasian. Ja näinhän se yksinkertaisesti ei ollut. Yli 1/2 oli yrittänyt itsemurhaa näistä potilaista.
neljä viidestä oli ollut psykiatrisessa sairaalahoidossa. Ja kaikilla oli lisäksi vähintään yksi fyysinen somaattinen oheissairaus. Eli tämäkin kertoo siitä, kun puhutaan tai voidaan puhua, että Hollannissa tehdään psykiatrisin perustein eutanasioita, niin tämä ei ole niin yksinkertainen kysymys kuin miltä se ensi kuulemalta kuulostaa. No milloin eutanasia Hollannissa ei toteutunut sitten? No jos potilas kuolee ennen eutanasiaa, niin sitten ei ehkä enää toteuteta sitä, on ymmärrettävää. Osa potilaista, jotka sai päätöksen, että eutanasia toteutetaan, peruutti sen. Se on mahdollista sanoa, että en mä haluakaan, että tilanne on muuttunut, muutin mieleni. Todettiin, että kivun osuus on merkittävästi vähentynyt siinä aikana eutanasiapyynnöissä ja toteutuksissa eutanasialain voimaantulosta. Sama kuin Sveitsissä oli, että joka kolmas suunnilleen toteutetaan itsemurhapyynnöistä, niin joka kolmas eutanasiapyyntö suunnilleen toteutetaan. Ja tästä voidaan sitten sanoa autonomian ja itsemääräämisen kannalta, että tähän toisaalta voidaan ajatella, että se on väärin. 2/3 haluaa kuolla, mutta ei saa apua siihen kuolemiseensa. Ennen eutanasian toteuttamista on aina konsultoitava toista kollegaa. Jos nämä kaksi lääkäriä ei ole samaa mieltä, niin täytyy kysyä psykiatrilta. Jos he ovat erimielisiä, niin sitä ei toteuteta. Tämä, että me kaikki, jotka, siis ihmiset, jotka haluaisivat kuolla, haluaisivat eutanasiaa, yleensä korostaa sitä, että tämä on psyykkisesti, tämä on, elämä on arvotonta, merkityksetöntä, sen lisäksi, että heillä on tämmöinen vaikea sairaus. Ja me lääkärit kuitenkin aika vielä korostetusti nähdään ihminen niin kivuliaana kompleksina. Me katsotaan, että onko hänellä kipuja ennen kuin tehdään päätös. Jos hänellä on kipuja, niin kuoleminen on oikeutetumpaa kuin se, että jos hänellä on siitä sairaudesta johtuen, elämä tuntuu täysin mahdottomalta. No onko olemassa kaltevaa pintaa, joka tarkoittaa sitä, että me pelätään, että jos me aloitetaan, tehdään eutanasialaki, niin pikkuhiljaa se liukuu yhä pidemmälle koskettamaan yhä useampia ihmisryhmiä. On mahdollista, että näin tapahtuu, jos me niin tahdotaan, jos me niin päätetään. Kokeeko potilaat painetta pyytää eutanasiaa? Onko sillä lailla, että ihminen sanoo, että no, mä en halua olla taakaksi omaisille, niin en halua rasitukseksi yhteiskunnalle, vaan mieluummin kuolen pois. Väheneekö luottamus terveydenhuoltoon, jos eutanasialaki tulisi? No Hollannin tapauksen mukaan niin siellä tutkittiin, että kuinka paljon tapahtui näitä kuoleman jouduttamista ilman varsinaista potilaan pyyntöä ja potilaan vuonna 1990. Ja vuonna 2010 se oli tipahtanut yhteen 1/4 siitä, mitä se oli aikaisemmin. Tämä sairauskertomusten perusteella retrospektiivisesti katsottu, miten ne tilanteet etenivät. Eli käytännössä sellaista, mistä aikaisemmin puhuin, että lääkäri tekee päätöksiä ilman, että potilaan kanssa on keskusteltu, niin tapahtui vähemmän. Ja lääkäreiden suhtautuminen eutanasiaan ei ole merkittävästi muuttunut tässä 2010 vuoden aikana. Että ei ole nähtävissä siinäkään mitään sellaista merkittävää liukumaa, että lääkärit suhtautuisivat liberaalimmin siihen, että antaa mennä vaan. No vielä muutama asia. Belgian eutanasiamalli, niin sehän on, niin kuin esimerkiksi Englannissa ajatellaan, että periaatteessa ja Suomessakin aika paljon, että eutanasia on periaatteessa vastustettava asia, niin Belgiassa ajateltiin toisinpäin. Siellä ajateltiin, että eutanasia on hyvä juttu. Että se on semmoinen asia, mikä me tarvitaan, mitä ihmiset haluaa, ja heidän tulee saada sitä. Ja se on tietysti ihan erilainen lähtökohta, jos ajatellaan, että ollaan tekemässä jotain, joka on yhteiskunnallisesti hankalaa ja vaikeaa ja vastustettavaa. Tai me ollaan tekemässä jotain semmoista, että tämä on kivaa, hyvää, no ei kivaa, hyvää ja positiivista ja ihmisten turvallisuutta lisäävää. Belgiassa myös ajateltiin, että eutanasian toteutus sen takia, että palliatiivinen hoito on huonoa, on epäeettistä, sitä ei hyväksytä. Ja siellä integroitiin tämä eutanasia osaksi palliatiivista hoitoa. Et siellä kuuluu siihen ikään kuin hoitopolkuun se, että ensin tulee oireenmukainen hoito, saattohoito,
ja potilaanin halutessa ja tilanteen niin vaatiessa siihen kuuluu myöskin eutanasia. Tämän eutanasian lain aikana niin palliatiivisen hoitoon käytetyt rahat noin kaksinkertaistu Belgiassa. Eli huomattiin se, että nyt kun näitä tapauksia ruvettiin tehokkaammin käymään läpi, hoitamaan ja tarkkailemaan, niin ne myöskin hoituivat paremmin. Eli kun puhutaan siitä, että ensin tehdään saattohoitokuntoon ja sitten eutanasialaki, niin Belgian malli näyttää esimerkin siitä, että se voisi mennä toisinpäinkin. No mitä Belgiassa muuttuu? Voimakas palliatiivisuuden kehittyminen, käytäntöjen parantuminen, julkisten resurssien kaksinkertaistuminen saattohoitoon, kivunhoidon paraneminen, moraalista löystymistä he itse eivät ainakaan myönnä, että sillä olisi tapahtunut. Ja on tehty jatkuvasti tutkimuksia siitä, että hyväkään palliatiivinen hoito ei aina systemaattisesti vähennä eutanasian tarvetta. Että aina löytyy kuitenkin tilanteita, mihin me ei pystytä meidän hyvää tarkoittavilla palliatiivisilla hoitokeinoilla vaikuttamaan. Ja tämä on viimeinen slide. Mutta tähän tietysti liittyy ongelmallisia kysymyksiä, joita on tässä nyt olen tuonut esiin. Mitä on sellainen kärsimys, jota ihminen ei enää kestä? Vaikea juttu. Se olisi helppoa, että kun me jokainen itse tiedetään, mitä me emme kestä. Mutta kun me tehdään eutanasia päätös, niin sen tekee lääkäri, eikä se potilas. Miten mä pystyn kertomaan lääkärilleni vakuuttavasti siitä, niin että tämä kärsimys on sellaista, mitä mä en enää kestä. Pitäisikö meidän rajata sitten eutanasia pelkästään kuolemaan johtaviin tauteihin? Onko se huono malli, mitä Belgia ja Hollanti toteuttaa, että eutanasia liitetään kärsimykseen eikä suinkaan kuolemaan? Mikä on sedaation rooli näissä kysymyksissä? Tämä hoitosuhteen merkitys, koulutuksen merkitys. En mä ole koskaan lopettanut kenenkään ihmisen elämää lääkeinjektiolle. Mä en tiedä, mitä se tapahtuu. No anestesiologit ehkä osaa sen hoitaa, mutta se vaatii koulutusta, että sen osaa tehdä. Miten alaikäisten eutanasia? Miten me siihen suhtaudutaan? Missä menee raja, että ihminen pystyy tekemään itseään koskevia päätöksiä? Hoitotahdon merkitys. Olisiko hyvä niin, että mä hoitotahdossa määrittelen, että mikäli minun dementtiani etenee riittävän syvälle, enkä kykene enää toimimaan tässä elämässä, niin minut saa siinä vaiheessa, minun elämäni saa päättää. Ja mikä on nämä life ending without explicit request, mikä on niiden rooli, että ihmiset eivät välttämättä nykyään edes esitä mitään kuolemanpyyntöä, mutta silti voi olla, että omaiset, yhteiskuntalääkärit ajattelee, että no toi on niin sietämätöntä ja vaikeaa, että kyllähän toi jo sietäisi loppua. Mitä me tästä ajatellaan. Kiitoksia kaikille ja nyt saa kysyä. Kiitoksia Juha lämpimästi tästä hyvin asiantuntevasta puheenvuorosta. Sähän tuli varmasti meille kaikille niin kuin hyvin paljon monia ulottuvuuksia ja varmasti niin kuin heräsi kysymyksiä. Yhteen tärkeä asia, haluan ihan vaan lyhyesti itse kommentoida. Toit tuossa esille sen, että huono hoito ei voi olla niin kuin kriteeri eutanasialle, ja näinhän se on. Etkö sanonutkin näin? Sanoin näin, ja näinhän se on esimerkiksi. Eikä pidä sotkea sitä huonoa, niin kuin Kari sanoikin tuossa alussa, niin huonoa vanhusten hoitoa tällä hetkellä, huonoa saattohoitoa tai muuta huonoa hoitoa, niin ei pidä sotkea tähän eutanasiakysymykseen. Sen verran on seurannut tätä somekeskustelua, niin siellä nousee nyt tähän vanhusten hoitoon liittyen, että kun siellä somessa on niin helppo ihmisten lausua, että kun hoito on tämmöistä, niin parempi olisi, että meillä olisi eutanasia. Näinhän suinkaan ei ole. Ja Juha on aivan oikeassa, niin me yhdistyksessäkin, että me tarvitsemme hyvää hoitoa. Huono hoito ei voi olla kriteeri eutanasialle. Että se täytyy niin kuin meidän kaikkien tiedostaa, että siinä on kriteerit aivan jotakin muuta. Mutta varmaan, olisiko kysymyksiä varmaan, no ensimmäisenä siinä herra. Joo, tuossa oli kulmakivenä oli se elämänsuojelu. Se tuli monessa, että se on se tärkein asia ja se estää myöskin eutanasiaa monessa paikassa. Mutta entäs jos se ei todella ole elämää enää? Että jos mä vaan hengitän ulos ja sisään ja se on sitten se elämänmerkki ja ei tolle voi tehdä mitään, vaikka mä oon sitä toivonut.
kuitenkin. Ja mitä huonommaksi se potilas kävi, niin sitä enemmän se siirtyi ulkopuolisten päätettäväksi se eutanasia, kun se ei enää pystynyt tekemään mitään. Niin mä oon yrittänyt tehdä hoitotahtoa ja muuta, on ostanut jo uurnan itselleni valmiiksi ja näin, mutta näin mä en sitten saa tehdä tai saa apua siihen, että täytyy varmaan jotain muita keinoja. Mutta mä haluan itse päättää siitä, eikä jotkut uskovaiset tai jotkut muut. Mutta hieno esitys oli tämä. Joo, mä ymmärrän mitä tarkoitat. Mutta tämä ajatus siitä niin on nimenomaan se, että tämä ei ole inhimillistä se, että pakotetaan pysymään organismina elossa. Mutta eutanasiahan ei kosketa sellaisia ihmisiä enää, jotka ei pysty enää sitä ratkaisua itse tekemään. Et se on, mä ymmärrän, että voi olla ajatus, no mullekin on hirveän hankala se ajatus, jossakin makaisin 10 vuotta suu auki vuodeosastolla siellä, niin kykenemättä tekemään mitään. Mutta sitten se on liian myöhäistä siinä vaiheessa. Nythän me paradoksaalisestihan, mäkin syön verenpainelääkkeitä ja kolesterolilääkkeitä, että pysyisin hengissä. Mutta toisaalta sitten niin se, että kun elää pitkään, todennäköisyys tulee kaikenlaisia hankaluuksia, komplikaatiota kasvaa, niin me samanaikaisesti tehdään itsellemme hallaa sillä niin, että se jos ryypätään ja rellestetään ja kuollaan 60-vuotiaana, niin se tavallaan niin kuin se vältetään se loppuvaiheen hankaluus. Selvittäisitkö sä lyhyesti ja sillä lailla, että ymmärtäisit tuon sedaation? Onko se semmoinen, mitä mä nyt esimerkiksi voisi käyttää tämmöisen ihmisen, joka ei pysty enää itse sitä hoitotahtoa tekemään, eikä sitä kuolin halua päin? Ei. Sedaatio on siis sellainen, että kun ihminen tekee kuolemaa, niin on nähtävissä, että hän kuolee lähipäivinä, niin silloin me vaivutetaan uneen siksi ajaksi, että hän ei koe sitä hankalaa kuolemaa. Mutta semmoinen tilanne, että esimerkiksi sairastaa jotain rappeuttavaa sairautta, oli se sitten ALS tai Alzheimer tai mikä tahansa, niin ei me voida vaivuttaa ihmistä uneen vuosikausiksi tai edes kuukausiksi. Että silloin me joudutaan, tai voidaan me niin tehdä tietysti periaatteessa, jos halutaan, mutta silloin joudutaan semmoisen ongelman eteen, että ihminen kun on sedaatoitu, hän ei pysty juomaan eikä syömään, ehkä ei kunnolla hengittämään, kun me jouduttaisiin tukemaan hengitystä, tiputtaa nesteitä, antaa ravitsemusta suoneen sisäisesti. Ja tämä on täysin ääliömäinen ajatus. Samaan aikaan pidetään ihmiset hengissä ja yrittää saada hänet kuolemaan. Tämä on nyt tehty jo hänelle, että ei niin kuin anneta leskiä pitkiä tuoksia, että aina se nesteytys sitten kun hän lakkaa nielemästä, niin nesteytetään vaan. Ettei niin kuin muuten yritetä pitää väkisin hengissä. Se tietysti olisi ihan hyvä, että jokainen pystyisi tekemään ja tekisi oman hoitotahtonsa ja ilmaisisi siinä niin, että tässä tilanteessa niin lopettakaa antibiootit, lopettakaa nesteytys, lopettakaa suonen sisäinen ravitsemus ja sitten pidettäisiin potilas, omaiset, lääkäri, niin jos potilas pystyy olemaan mukana, aina palaveri, hoitopalaveri, suunnittelu, missä suunnitellaan, rajataan hoitoja, karsitaan lääkkeitä pois. Se, että me esimerkiksi, jos nyt puhun vaikka itsestäni, jos mä teen kuolemaa siellä, niin mä haluaisin, että sitä karsitaan sellaiset lääkkeet pois, jotka jatkaa ylläpitää sitä elämää. Siis annetaan siinä vaiheessa edelleen vaikkapa insuliinia. Että miksi ylläpidetään sitä elämää semmoisessa tilanteessa, missä ihminen ei enää haluaisi elää? Jos hän on tehnyt hoitotahdon, jossa hän ilmaisee, että ne saa lopettaa, niin silloin ne voi lopettaa. No, pitääkö siinä hoitotahdossa sitten ihan määritellä nämä yksittäiset asiat, niin kuin että ei nesteytystä, ei suonen sisäistä ravintoa, ei tiettyjä lääkityksiä? Miten sen saa yleistermillä sanottua? No, tämä on se, anteeksi. Ei muuta. Niin, tämä on se hoitotahdon ongelma juuri, että koska ei voi aina tietää, mihin tilanteeseen joutuu. Ei tiedä. Siinä voi, siis yleensähän siis sanotaan, että jos joudun sellaiseen tilanteeseen, josta en enää voi palautua, jossa ei ole paranemisen toiveita ja elämänlaatuni on huono, niin toivon, että minun elämääni ei enää ylläpidetä nesteytyksellä eikä ravitsemuksella ja että mulle annetaan riittävä määrä kipua ja muuta oirelääkitystä, että vointini on hyvä. Ja tämä olisi niin kuin se yleisilmaisu. Mutta mä oon kerran yhden ihmisen kanssa yrittänyt tehdä semmoista, kun hän halusi tarkalleen rajata sinne niin asioita, mitä hän ei halua, että itsellä se tehdään, niin
Mä sanoin, että sä voit tietää, joudutko edes siihen tilanteeseen. Ja eikä me voida tänne panna joka ikistä asiaa, mitä sulle ei saa tehdä. Tai no, ei saa laittaa virtsakatetriaa, ei saa tehdä sitä, ei saa tehdä tätä. Semmoista ei voi tehdä. Onko käytännössä kanta.fi nykyään se paras paikka tehdä hoitotahto? Se on hyvä paikka tallentaa se sinne, joo. Kyllä, silloin se on kaikkien lääkäreidenkin löydettävissä sieltä. Tietenkin kun ollaan akuutissa tilanteissa päivystyksessä, niin ei sieltä kukaan käy sitä kyllä hakemassa sieltä. Et silloin eikä pidäkään. Musta nyt jos ajautuu akuutisti sellaiseen tilanteeseen, josta siitäkään ei ole palautumista, niin silloin pitää kuitenkin yrittää. Puhutaan kroonisista pitkäkestoisista tapahtumista tai elämänvaiheista. Ja tosta ja sitten. Onko tiedossa, toimiiko meidän maassa esimerkiksi sellaisia epävirallisia omaehtoisia ryhmiä, jotka omassa suljetussa keskuudessaan jo hyvissä ajoin päättää, kuinka kussakin tapauksessa toimitaan ja toimii ikään kuin tämän niin kuin vaikean yläkerroksen alapuolella? Ei mulla tiedossa, että mitään sellaisia ryhmiä olisi, mutta on tiedossa, että on siis perheitä, jotka ovat keskuudessaan päättäneet ja sopineet, jos yksi perheenjäsen on vakavasti sairas ja etenee tämmöiseen tilanteeseen, että he sitten avustavat tätä läheistään siinä elämän päättämisessä viime vaiheessa, ja näin on tapahtunutkin sitten. No sekö ei ole rikos? Se ei ole rikos, mutta tämä on viimeisin tapaus, jossa tämmöiseen törmäsin, niin silloin se videoitiin tapahtuma, tai he itse teki sen siis. Ja sitten soittivat poliisille, mitä on tapahtunut. Poliisi tuli sinne, teki pöytäkirjat ja sanoi, että heidän täytyy tämä asia viedä yleisen syytteen harkintaan. Ja sitten se vietiin sinne yleiselle syytteelle. Yleinen syyttäjä palautti sen, että tämä on humaania toimintaa ja ei ole mitään rikosta tapahtunut ja hän ei enää mitään syytä, miksi tässä pitäisi nostaa syytettä. Olikohan tässä hollantilaisessa isossa aineistossa, oliko siinä lapsia ja esimerkiksi keskosena syntyneitä? Silloin me ei puhuta eutanasiasta tietenkään, jos me puhutaan pienistä lapsista ja keskosista. Että nyt mä tiedän, että Hollannissa on ollut paljon keskustelua semmoisista tilanteista, missä on vaikeasti sairaita lapsia, niin heidän kuolemaansa on joudutettu. Mutta se ei ole eutanasiaa silloin. Ja se on sitten taas, siellä on ollut tämmöinen, mikä tämä oli, Gröningen protokolla vai joku tämmöinen, jossa tutkittiin näitä tilanteita ja todettiin, että tässä on menetelty väärin. Mutta tämmöistähän voi tietysti tapahtua, mutta se ei kuulu tämän, niin kuin tämän eutanasian tai avustetun itsemurhan tai tällaisen piiriin, vaan se on yksinomaisesti väärin silloin. Onko tässä porukas, joka nyt tätä eutanasialainsäädäntöä suunnittelee ja antaa siitä lausuntona, onko siellä paljon uskovaisia? Ei sitä ole kysytty missään vaiheessa, että nythän selkeästi ihmisen vakaumus, uskonnollinen vakaumus on monesti pitää sisällään sen, että elämä on pyhää ja sitä täytyy ylläpitää kaikissa olosuhteissa ja mä ymmärrän ja hyväksyn sen ihan täysin, että ihminen ajattelee näin. Mutta niin meillähän on se, missä me Karin kanssa ollaan, niin se on sosiaali- ja terveysministeriön työryhmä, joka on, niin kuin sanoit, 3 vuotta ja yli 20 ihmistä, niin se on pikkusen työläs työskentelytapa. Et me katsotaan, mitä nyt siellä saadaan aikaiseksi. Me on puhuttu aika paljon myöskin eutanasiasta. Olisi vielä muutama kommentti ja kysymys. Siellä takana, sitten siinä edessä on herra sen jälkeen. Tuosta sedaatiosta vielä piti kysyä, ehkä sanoikin, saatto mennä ohitte, että onko se myös sellainen, missä pitää tavallaan potilaan itse se tuoda esiin, vai voiko se olla sellainen, että jos esimerkiksi potilas alkaa olemaan niin, että ei pysty enää itse niin sanomaan mitään, että voiko lääkäri omaisten kanssa esimerkiksi sopia, että toimitaan näin? Se on lääketieteellinen päätös. Et se on niin kuin ikään kuin oirehoitoa, että lääkäri arvioi tilanteen ja päättää. Tietenkin se, että jos potilas on hereillä ja tajuissa ja kykenevä, niin hänelle sanotaan, että kysytään, että mitä mieltä sä oot tästä. Et nyt näyttää siltä, että kuolet ja mahdollisesti tukehdut kuoliaaksi. Että olen sitä mieltä, että nyt vaivutamme sinut uneen. Mutta jos esimerkiksi on tämmöinen elämän loppuvaiheen, yleensä se on syöpään liittyvä vaikea sekavuustila, jos ihminen ei enää pysty ottamaan kantaa asioihin, niin silloin lääkäri päättää sen. Omaiset ei voi pyytää, monesti pyytävätkin, mutta niin se ei ole peruste sedaatiolle, että omaiset on sitä mieltä. Mutta se otetaan huomioon, että omaiset kärsivät, että tämä on niin
Tämä on niin tuskallista katsoa tässä vieressä. Niin siinä edessä oli. Edessä oli siinä. Niin, jos ajatellaan tätä eutanasiaa ja Suomen mallia, niin mikä olisi sinun näkemys siitä, että mitkä olisi tämmöiset kriteerit tämän eutanasian toteuttamiselle? Minusta siinä kansalaisaloitteessa oli ihan semmoinen hyvä lähtökohta, että sehän ei ole mikään malli vielä. Et Belgian lainsäädäntö ehkä tiukemmin rajauksin, niin voisi olla Suomelle ihan hyvä mahdollisuus. Ja sitten se, kun puhutaan näitä saattohoitokuntoon ensin ja sitten eutanasia, niin pitää sisällyttää siihen samaan pakettiin. Et ihmisillä pitää olla mahdollisuus saada valita hyvän, siis nimenomaan hyvän ja laadukkaan saattohoidon ja nopeutetun kuoleman välillä. Entäs tämä kärsimysaspekti siinä sitten? No, nyt tässä on taas kaksi koulukuntaa tai näkökantaa. Että toiset on sitä mieltä, että ihmisillä on oikeus saada kuolla, kun hän haluaa, jolloin puhutaan autonomiasta. Ja mä edustan ehkä enemmän sitä kantaa, että no niin, silloin kun ihminen kärsii sietämättömästi omasta mielestään ja ilmaisee sen, niin silloin tätä asiaa ruvettaisiin pohtimaan, että se on aika paljon laajempi ja vaikeampi kysymys, että jos eutanasia tehtäisiin tällaiseksi ikään kuin subjektiiviseksi oikeudeksi. Otetaanko, tässä on 1, 2, 3, niin sitten lopetetaan minun osaltani, nimittäin tämä jatkuu muuten vielä. Tuolla. Miten vakuutusyhtiö suhtautuu, jos henkilöllä on henkivakuutus tämmöisissä tapauksissa? Nythän Hollannissahan eutanasiakuolemat määritellään luonnolliseksi eli tautikuolemaksi, jos niin kuin ajatellaan sitä. Että se kuolintodistukseen merkitään, että se oli luonnollinen kuolema, potilas kuoli tautiinsa ihan samalla tavalla kuin hengityskoneen pysäytettäessä, niin hän kuolee siihen tautiin, jonka johti hänet siihen hengityslaitteeseen. Mutta mä en osaa vastata tuohon kysymykseen, että jos puhutaan avustetusta itsemurhasta, niin mitä vakuutusyhtiö sitten näissä henkivakuutusasioissa tähän sanoo, sitä mä en tiedä. Sen verran Iltalehti 2016 selvitti justiin tätä vakuutusasiaa, ne teki ison reportaasin siitä ja kysyvät vakuutusyhtiöitä ja myöskin Kelalta, niin Suomessa vakuutukset ei korvaa esimerkiksi tätä eutanasiaturismia. Se ei ole mahdollista lähteä niin kuin suomalaisen vakuutuksen turvin, että lähtee eutanasiaan tai avustettu itsemurha ja vakuutus sen maksaa. Se ei ole mahdollista. Eikä se myöskään Kelalta. Jos on vakuutussäästöjä, niin onko omaiset oikeutettu niin? Anteeksi, mitenkä? Jos on vakuutussäästöjä, tuohan en osaa vastata. Menee vähän ihan tekniseksi, mä en myöskään osaa vastata tuohon. Mun tulee mieltä, eikö sinne riitä se, että ihminen on kuollut? On se kuollut mihin tahansa, jos siellä on säästöjä? Niin. Joissakin henkivakuutuksissa on kyllä sellainen ehto, että jos ottaa henkivakuutuksen ja hyvin pian tekee itsemurhan, niin silloin sitä ei... Säästöjä. Jos on vakuutus säästöjä, niin... Sitä en. Tarkoitat siis säästöhenkivakuutusta. Niin säästöhenkivakuutushan on sama kuosta sit osakkeita niin. Tavallaan. Et silloinhan se raha on siellä olemassa, että siihen ei varmaan vaikuta. Mutta että mitenkä laukee tämmöinen muuten henkivakuutus, sit, jos ihminen tekee avustetun itsemurhan, niin sitä en osaa sanoa. En uskalla siihen ottaa kantaa. Oliko tässä joku vielä, joka halusi jotakin sanoa? Mä ihan tahtoisin vaan saada jonkun ajatuksen semmoiseen, kun itse on ollut joskus työssä hoitajana semmoisessa paikassa, että oltiin yhden potilaan perässä, joka oli ollut pitkälle edetyn dementti ja vuoden potilaan näytti päällepäin, että tästä ei tule yhtään mitään ja hänellä tuli joku infekti, mä enää muista. Lääkäri rupesi sen, että ei me aloiteta enää mitään ja musta toi pahoittu, mä tiedän, että se jotenkin kaivaa sen ihminen. Mä sanoin, että hältä voisi kysyä. No sitten se kysyi se lääkäri, haluatteko enää? No tosinhan sitten kyllä kuoli muuten, joka tapauksessa aloitettiin antibiootti. Nyt mulla on tämmöinen ihan läheinen ihminen, jolla on pitkälle edennyt dementtiä. Ja hän on ollut hoitopaikassa noin vuosia. Ja hän itse, se vähän mitä hänen kanssaan pystyy puhumaan, niin olen kysynyt joskus, mitä sä ajattelet itse tästä tilanteesta? En mä ajattele semmoisia. Nyt oli tänään lääkärin käynti hänen luonaan ihan tietystä syystä, oli uusi lääkäri. Ja musta oli selvästi semmoinen asenne, että kai me nyt voidaan näin edetä, että ei mitään kummempia hoitoja ylipäätään niin mihinkään, ja näin kipulääkö vaan. Ja sitten mä itse ajattelin, että en mä edes ajattele vielä tuolla. Tässä en tiedä, mitä tässä omaisena pitäisi...
jos on tietysti vaikea sinä sitten omaisena siinä hetkessä ja tilanteessa, mutta me puhutaan tämmöistä advanced care planning, mikä pitäisi olla käytössä, että me ennakoivaa suunnittelua sairaanhoidossa ja terveydenhuollossa, että silloin me tiedetään, että mihin ollaan menossa tässä tämän ihmisen kohdalla, niin hyvissä ajoin aloitetaan ne keskustelut, tehdään hoitopäätöksiä, hoitorajauksia yhdessä, silloin kun se potilas itsekin pystyy tekemään ja muutetaan sitä. Ja nyt kun tämä vanhustenhuoltokysymys on tällä hetkellä niin esillä, niin on ollut keskusteluyhteydessä näiden suurten hoivajättien kanssa siitä, että siellä ruvettaisiin myöskin kehittämään tätä hoitosuunnittelua, jolloin näitä kysymyksiä otettaisiin varhaisemmin käsin. No siinä oli varhaisemmin, kun hän meni tuonne laitokseen, siitä on 7 vuotta aikaa, niin eihän osaa silloin, kun oikeastaan ihmeessä, että tämmöisiä kysyllään. No pitäisi itse asiassa niin 3,5 vuoden välein ja sitten kun tilanne huono, niin 3 kuukauden välein tehdä nämä suunnitelmat. Yksi kommentti oli vielä, oliko se? Niin, 13 vuotta mun on takana, kun äiti on maannut hoitokodissa. Ei ole tuntunut ihmisiä, sisään ei tee enää mitään muuta kuin nielee. Niin, tämä on mun mielestä ihmeellistä, että tai kaipaan tämmöistä tietoa, kun puhutaan tästä kuolevasta ihmisestä, että missään ei tuoda esille, että kuinka paljon se on niin kuin omaisille tämä sairaus enemmän. Esimerkiksi kun puhuttiin just tästä Alzheimerin taudista, että se on niin kuin omaisille enemmän, varsinkin viimeisenä vuosina, niin se on paljon isompi taakka kuin varmastikaan sille itse potilaalle. Näin se on, ja juuri siksi se pitäisi niin kuin se keskustelu käydä omaisten kanssa myös siinä ja kuulla sitä huolta ja ottaa huomioon sitä ja auttaa siinä niin, ja tehdä näitä ratkaisuja. Siinä vaiheessa, kun ei enää pysty, niin mä koin, että jos muuta ruvetaan kysymään, vähän niin kuin kysyvä katsoja kysytään, että niin enhän mä voi sanoa, kun toinen ei edes ajattele, kun mä semmoisia asioita vielä, niin hyvänen aika, että päätäänkö mä nyt hänen puolestaan, miten tässä suhtaudun, tuntuu jo tosi pahalta. Joo, eikä se niin pitäisi ollakaan, että omaisilta kysytään, että annetaanko äitis kuolla vai annetaanko hänelle antibioottia? No näin periaatteessa, joo. Joo. Kiitoksia teille kaikille. Kiitos. Tämä tilaisuus jatkuu vielä. Joo, ihan vaan kiitoksia Juha, että saimme sinut tänne Tampereelle, ystävällisten tamperelaisten luokse vieraaksi. Tamperelaiset on mukavia ihmisiä. Ja kaupunkikin on oikein mukava ja kaunis. Aika isompi kuin Oulu, mä itse asun Oulussa. Ja ei ole ratikkaa, te saatte ratikkaa. Tai mutta ette tekään ole ihan samaa mieltä siitä. Joo, ja kiitos teille kaikille lämpimästi, kun tulitte tähän tilaisuuteen. Ehkä tämmöinen lähtiäissanana, niin tehkää tekin kaikki se hoitotahto. Kuinka haluatte itseänne hoidettavan. Se ei tarvitse, niin kuin Juha sanoikin, se ei tarvitse olla semmoinen 3 sivun mittainen, vaan semmoinen niin kuin järjellä ajateltuna, että miten minä nyt haluan, että jos minä sen sydänslaakin saan tai halvauksen saan ja makaan siellä sängyssä, että miten minua pitää hoitaa. Ja sanokaa lapsillenne ja sisaruksillenne ja läheisille, rakkaille ihmisille, niin kyllä se sitä kuunnellaan. Ja vaikka se on lakiin sanottu, että sitä pitää niin kuin kirjaimellisesti noudattaa, mutta kyllä nämä lääkärit sitä noudattaa ja kuuntelee. Se on iso asia, että se hoitotahto on tehty. Myös jo sitten, kun vielä kävellään ja käydään töissä ja harrastuksissa ja muissa, niin suosittelen. Itse olen tehnyt jo 15 vuotta sitten ja mulla on kyllä 3 sivuinen sen. Minä olen tehnyt justiin niin kuin Juha sanoi, että ei saisi tehdä. Se on hirveän tarkka. Mutta jos tämmöinen take home message vielä tässä lopuksi sitten, että joku päivä me kaikki kuollaan, mutta siihen saakka edetään. Aivan. Kiitos. Kiitos vielä kaikille ja turvallista kotimatkaa kaikille.